Moi, se on joku, en mä muista mun nimeä, sori vaan. Nyt me pelataan Clash Royalea. Ja mä aika nobo vielä. No mä aloitinkin eilen ihan oikeesti. Ei tarvitse uskoa, mutta mä uskon sen mitä on totta, hoisaati tollanen. Niin. Mulla on vähän nuolla. Ei vaan mitään. Annetaan. Mitä viestejä täällä? Mä menin mikä toi on nyt Glanifin. Ja täällä puhutaan englantia. London. Ei mua kiinnosta. Kiinnosta. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Mä haluan, että mulla tehdään tällaisia juttuja. Ja mitä täällä on? Täällä ei ole mitään. Oh my god. Avaa se. Onks vaikeeta painaa sitä avausnappia? Mitäs täältä löytyy? Ai niin, mä näin tää äsken, mut kun mä oon semmonen ihminen, että mä huomaan mitään. Tän tilalla. Mä en nyt tiedä mitkä on proot ja siis en tiedä mitkä on proot ja mitkä on noobit ja niin, mutta mä luulen, että se on mitä täällä on. Mennään tunne. 1. Onko vaikeeta löytää jotain paikkoja, kun kuningas meitä hallitsee? Mä pistän, että good game vaikka thanks, good luck, kukka, thanks. Mitäs me nyt tässä tehdään? Otetaan, että Elixir vähän niinku. Mutta tässä ei saa hakata kaveria. Ei saa hakata kaveria, kuulutko? Okei, pistä. Miten sä menetät heltti aina välillä? Eli mä en siis tiedä tästä pelistä paljonkaan mitään. Mä oikeesti aloitin eilen. Niin. Ei, mulla ei oo todellakaan prinsää. Kyllä mä sen haluaisin, mutta ei oo prinsää ja silloin. Ei! Rikot tuosta. Vaikka se mä rikki, olisi kiva, jos aina sitä. Minkä takia kaikki haluaa tehdä tolleen? Kato, kun mä haluaisin, että kaikki haluaa vaan, että mä voitan. Vitsi noi archerit, jos ampuu sillä hetkellä, kun pitäisi ampua. Ja sillä hetkellä, kun ei pidä ampua, niin silloin on pistää vaikka toi tiivisjakon. Ammu sitä. Jos tässä on ammu sit. Ammu totakin. Pistä tohon tollain 2 tikkuu vierekkäin noin. Ei. Tää on tämmönen mä pistän tähän tämmösen suojan. Sä suojaat. Sä oot suojaat. Sä suojaat. Älä nyt tee mitään mun suojaa. Mä tuun hävittän niin pahasti.
Ah.